Tänään on triple back päivä. Ui vitsi. Ja tästä tulee Onnille ja muille. Ettei tuu mihinkään. Voi vitsi, mä taas kaapoin tän. No tripla selkäpäkki ainakin. Ei se kyllä se ole kauan. No aivas. Selkäpäkki tosiaan kävät. Kiitos selkäpäkki. No niin, no niin. Niinku nyt lähtee, nyt lähtee. Pikku puusteella, mut kuitenkin. Tulee sittenkin tubeen, mä en ole ihan varma vielä. Mä en tiedä, laita se ainakin Onnille sitten. Aha, tulee kaikki. Mut kyllä tää nyt ainakin ehkä tubeen saattaa hyvin lähteä. Anna pikku pointti. Nyt on! Mitä? Mitä vuoteet on? Lähti peppupäkkäri! Peppupäkkäri! Siis oikeesti. Mulla lähti äsken. Oota, vedetään uudestaan, Kyllä mullekin lähtee tänään vielä. Ai niin, mä unohdin tähän intro, jos olet lähtenyt. Hyvältä pojat. 4 minuuttia video, mutta peukalla tää näyttää jo ihan 65. Moikka teille kaikille katsojille.